ihan oikeesti. Siis me ollaan pienten vihreiden miesten iskuryhmä ja nyt kaikki ottaa ihan rauhallisesti. Siis jos joku rupee huutamaan, niin no todennäköisesti mekin sit pelästytään, mekin aletaan huutaa ja hyperventiloimaan. Eli otetaan ihan rauhallisesti. Siis missä on teidän myyntijohtaja? Niko Emil Hartikainen, siis ihan oikeesti sut on nyt löydetty. Ja me viedään sut kotiin. Kiitos. Se on siellä siis. Voit sä varovasti, ettei käy kuinkaan. Siis nyt tuli jätkä lähtö, siis ihan oikeesti. Siis Annikalla tuli 6 kuukautta täyteen jo yli viikko sitten. Nyt on sun vuoro ottaa hoitovastuu teidän lapsesta. Mutta kun mä tiedän 3 kertaa enemmän kuin Annika, ei mun ole mitään järkeä jäädä kotiin. Meillä on hirveästi lainaa. Hei, siis älä ole noin itsekäs. Siis ihan oikeesti 1,5 vuoden päästä sä kiität, kun sä oot saanut kivan yhteyden sun lapsen kanssa. Mulla on jo yhteys mun lapseen. Eikä Annikakaan halua mennä vielä töihin? Me ollaan puhuttu siitä. Joo, mutta oletteko te miettinyt, siis ihan oikeesti, että kuinka pahalta tasa-arvosta tuntuu, jos pelkästään Annika on se lapsen kanssa? Plus, mä en voi edes imettää. Ootko viittinyt edes yrittää? Siis ihan oikeesti jätkä, heitä nyt jo romukoppaan tollaset vanhentuneet perussuomalaiset asenteet. Mä en halua tätä, eikä Annikakaan halua tätä. Mulla jää kaikki projektit kesken. No joo, on vaikeeta. Miten me nyt saadaan tukittua sun suus? Siis ihan oikeesti, meidän on pakko käyttää kestovaippaa. Ja siis älä huoli, tää vauva on vegaani. Tää ei maistu eikä haise juuri yhtään miltään. Hyvä. Nyt kannetaan Niko pyöräntarakalle ja sen jälkeen me raahataan Annika takas töihin. Me vihreät ollaan hyviä ihmisiä. Siis ihan oikeesti.